No niin, moro Vanko. Se on Make täällä. Tarvii kyllä esitellä nopea tarkemmin, mutta mä rupean mitään kaappeja näyttää, mutta joo. Tässä on ulkoovi. Tässä on hylly. Telkkarin laatikko. Tois siis kuljetettu vaan tolla, ettei mä oon ostanut tuli vuosi sitten. Ja tossa on soundbarin toi basso. Sitten siinä on toi mun vanha TV-taso, mä toin se tänne. Siinä on Xboxi ohjain. Pleikka ohjaimet, pleikkari, telkkari. Ruokapöytä. Harvoin tossa tulee syötyä kyllä, mutta joo, siellä on JBL:n kajari. Tässä on mun keittiö. Uuni, sitten laatikoita, sitten siinä on kaappi tossa. Tossa on kaappia. Mä näytän nopeita jääkaapi. Se kuitenkin, tossa neljällä ei ole pahja, on muuten vitu hyvä. Mun jääkaappi tällä hetkellä, niin löytyy kaakaota, liköyriä, energiajuomia. Siideriä. Joo. Vissuakin löytyy. Ja limpparia pitää aina olla. Sitten on leipäjogurttia vähän ruokaa. En mä paljon viitte ruokia pitää kerralla, jos on lähden joskus vanhemmille niin, tai äitille, niin menis vaan pilalla. Tuolit on tämmöset valkoiset tässä pöydässä. Mun pitäis pelituoli hankkia tähän mun setupiin. Mutta tää menee nyt sen aikaa, kun on se pelituoli hankittu, toi valkoinen. Ihan ok setupi mulla. Monella voi olla parempi, mutta mä tykkään itse tästä, tää on ihan hyvä. Sitten tässä on tällainen nojatuoli, mistä voi katsoa telkkari. Sitten tässä on mun sohva, missä voi myös olla. Ja tossa mä nukun, koska ei mulla ole sänkyä täällä. En mä tarvi sänkyä, toi sohva on kuitenkin ihan ok nukkua. Täällä on sitten vielä laturi ja puhelinlaturi ja tabletilaturi. Tai iPad-laturi. Sitten mä näytän vielä tuon niin kylppäri tai tilan tai vessan tai vittu mikä ikinä. Tässä on mun paskahuussi. Joo. Niin on perus tommoset jutut ja sit siinä on pesuainetta. Deodoranttia, sit siinä on lattia. Tää saippua löylytuoksu. Sitten ehkä se, että tää on ehkä tää taas hyvä asia täällä. Perus tämmönen. Ei mikään kovin iso sauna, mutta hei. Ei koolla väliä. Kuitenkin lämpenee 80 asteeseen ja saa vitu hyvät löylyt. Niin. Eikö se ole tärkeintä? Mun mielestä ainakin. Mut joo, kiitos kun katsoit. Moro.